Kuulias uusi maailma. Kuulias uusi maailma. Uusi aikakausi maailman historiassa. Olemme poistaneet kaiken entisen. Ei enää hyödytöntä filosofiaa. Ei epätietoisuutta. Ei vanhuutta. Ei tuskia. Ei sairautta. Ei Lontoo. Miten matalalta tuo 34-kerroksinen harmaa rakennus näyttääkään pilvenpiirtejä erämaassa. Mitättömyydestään huolimatta se on varsin tärkeä. Lontoon hautomisen olosuhteista, missä keskus Glock ei satu ja haiverasta. Ihmisalut kehittyvät tuloissa. Käyttämällä erilaisia ravintoliuoksia ja kemiallisia aineita sidiet määrätään eri yhteiskuntaluokkiin. Kuoleman olosuhteistaminen alkaa 1,5 vuoden iässä. Kaikki lapset viettävät 2 aamua viikossa sairaalassa. Parhaat leikkikalut säilytetään siellä ja he saavat kermasuklaata aina kun jokin potilas kuolee. Näin he oppivat suhtautumaan kuolemaan luonnollisena asiana. Koitamme luoda tänne niin miellyttävän ilmapiirin kuin suinkin. Jotakin ensiluokan hotellin ja tuntokuvapalatsin välimailta käsitättehän. Maailma on nyt tasapainossa. Ihmiset saavat mitä haluavat, eivätkä he koskaan halua sellaista, mitä he eivät voi saada. Vuokrakopteri kiitää kirkkaassa yössä. Rakettilentokoneet liukuvat ohi 80 kilometrin korkeudessa. Pilvistä putoaa lakanpunainen hyönteinen ja syöksyy suristen syvyyteen. Atlannin linjan myöhäinen raketti. Pulloni, miten sua kaipaankaan? Pulloni, miks ulos pullotuinkaan? Sinitaivas siellä säihkyy. Ota lisää somaa. Tyhjää, tyhjää. Laula meille talven. Laula meille talven. Laula meille talven. He tulevat hyvin toimeen. He eivät ole koskaan sairaita. He eivät pelkää kuolemaa. Olemme lopullisesti siirtäneet painopisteen totuudesta ja kauneudesta mukavuuteen ja onneen. Fort. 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 Hallituspalatsin kello lyö 9 aamulla. Keski-Lontoon olosuhteistamiskeskuksessa työskennellään. Glock ohisee. Päivän soma jakelu. Järjestyksessä kaikki. Olkaa hyvät. Kukin vuorollaan. Seis, seis! Taas tuo villi. Mitä minä nyt teen? Kuulkaan, herra villi. Kuunnelkaa kaikki. Minä pyydän teitä. Älkää ottako tuota kauheaa ainetta. Se on myrkkyä! Herra Villi, saanko pyytää? Myrkkyä sielulle ja ruumiille! Aivan niin, mutta sallikaa minun sentään jatkaa jakelua. Ei koskaan! Heittäkää pois tuo myrkky! Te olette vapaita!
Kuuletteko, vapaita? Poliisit! Ystäväni, ystäväni, mitä tämä merkitsee? Miksi te kaikki ette voi olla onnellisia ja hyviä yhdessä? Onnellisia ja hyviä, ystäväni. Rauhoistukaa, rauhoistukaa. Haluan, että olet onnellisia. Ystäväni, ystäväni, olkaa hyviä, olkaa hyviä. Haluan sitä niin hartaasti. Kuva nämä deltat eivät voi vastustaa subvestiota. Minä en taju. Tuletteko hyvällä vai täytyykö meidän huumata teidät? Tietenkin tulen. Helikoptereiden valtaisa parvi saapuu suristen Hoxbackin yli. Se muistuttaa kilometrien pituista synkkää pilvenlonkaa. Helikopterit tulevat kuin jättimäinen varjo. Vaappuvat, keinuvat, laskeutuvat nummelle kuin ahnas heinäsirkka parvi. Itseään. Yksin majakalla. 8, 9, 10. 11, 12, 13.